Yli puolet eläkeläisistä joutuu tulemaan toimeen eläkkeellä, jonka suuruus on alle 1250 € kuukaudessa. Näistä pientuloisista eläkeläisistä valtaosa on naisia. Miksi? Koska heidän nuoruudessaan oli vallalla eri arvot kuin nykyyhteiskunnassa. Perheet olivat monilapsisia, äiti oli kotona, isä kävi töissä. Näin ollen isälle karttui hyvä työeläke, äidille ei. Nämä kotiäidit pitivät huolen siitä, että lapset kävivät koulunsa, saivat ruuan, turvan ja puhtauden. Heidän lapsiaan odotti sosiaalinen nousu. Työläiskakaroista tuli insinöörejä, opettajia, lääkäreitä ja kirjailijoita. Nyt nämä Suomen hyvinvointitaistelun veteraanit keräävät tyhjiä pulloja tullakseen toimeen eläkkeellään. He eivät saa kunnollista hoitoa, heitä ei arvosteta. Olen sitä mieltä, että suomalainen yhteiskunta on pettänyt nämä veteraaninsa. Näin ei voi olla. Eläkkeen täytyy olla sellainen, että sillä pystyy elämään ihmisarvoisen vanhuuden.